Noniin, me on tultu taas tänne hopperille hommiin ja viimeksi kun me oltiin täällä, niin me laitettiin tollanen lämpötila- ja ilmankosteusmittari ja tällä hetkellä sillä on hymynaama, ilmankosteus 50, niin tähän voi olla ihan tyytyväinen. Nyt jo ennen ensimmäistäkään reissua meillä on vähän systeemit päivittynyt täällä toisessa vetolaatikossa. Noi leikkuulaudat ja säilytysrasiat oli vähän haasteellinen. Arvelin, että ne siellä kilisee. Niin pitkällisen etsinnän jälkeen löysin tuollaisen 6-lokeroisen huopasäilyttimen meidän mukeille ja juomalaseille, jonka jälkeen leikkuulaudat mahtuu näppärästi pystyyn tonne sivuun. Ja niin vaan jäi tilaa niille muovirasioillekin. Tällä mennään. Katsotaan kuinka pitkään. Noi lasikannet tossa lavuaarin ja kaasupoltiiten päällä, niin sehän tuntuu, kun niistä kävelee ohi, niin niissä on heti jotain niin kuin nuhjua tai pölyä tai jotain. Mutta ratkaisu on tämmönen isohko hiirimatto. Myös täällä veskissä on tehty tuotesijoittelua. Meillä on tommonen pikku roskis ja kiva asia on se, että sehän löysi paikan ihan vaan tosta lattialta. Laitettiin sinnekin hyvää liukuestemattoa. Ja toinen sijoittelu oli toi veskiharja. Me sitäkin täällä mallattiin vaikka mihinkä, mutta kattokaapa tätä. Se on niin kapea, että se menee tohon väliin ja tadaa, valkoista seinää vasten siellä on myöskin liukuestemattoa. Ja vaikka toi tolppa tossa tietysti pyörii silloin, kun me toi suihku käännetään niin kuin suihkuasentoon, niin se silti pysyy siellä. Ihan mahtava homma. Ja kuinka ollakaan löytyi käsisaippua pumppupullo, joka mahtuu tohon kapeaan ylimpään hyllyyn. No, mikäs purkki tää sitten on? Se on meidän ilmaraikastin. Tuolla sisällä on laavakiveä. Niihin laitamme frische luft, eli raikas ilma tippoja. Purkin pohjasta löytyy liukuestemattoa. Se pysyy hienosti paikallaan tuossa. Ja tietysti matkan ajaksi laitamme kannen kiinni ja nostamme koko ilman raikastimen tuonne kaappiin. Sitten on tää ongelmakaappi. Tää on tässä WC:n takana. Ja mikä tästä tekee ongelman on se, että tuo lattia on ihan järjettömän mallinen. Siinä on tommonen syvennys ja sitten siinä menee joku tommonen kouru ja sitten siellä on tommonen todella vaikea mallinen toi takaseinäkin. Mutta kuinkas ollakaan? Tänne ongelmakaappiinhan mahtuu tosi näppärästi meidän juomavedet. Ja koska tämä kaappi on tosi korkea, niin tänne mahtuu kaikki muukin, mikä tänne tarvitsee mahtua. Eli meidän ostoskassit ja reput. Mennäänpäs tällä ratkaisulla eteenpäin. Ja näistä pitkittäisvuoteista on poistettu noin melkoisen järeät päälliset, pois lukien toi keskipala. Siihen on se jätetty ja nämä ovat saaneet tilalle sitten ihan perus joustofrotee-lakanat. On se vaan mukavaa laitella tätä omaa hopperia. Nythän tämä homma on edennyt jo siihen pisteeseen, että me on ruvettu katsomaan meidän ulkokalusteille paikkaa. Tuolit löysi todella kivuttomasti paikkaansa tuosta. Ne saadaan liinalla kiinni. Sitten tänne tulee lisäksi meidän ulkopöytä ja grillauspöytä ja ihan uskomatonta, mutta kaikki mitä me suunniteltiin noihin sivuluukkuihin, niin ne on mahtunut sinne. Siellä on, mikähän se nyt oli, Makitan pumppu, siihen toi akkulaturi,
Siellä on nesteet, mitä me tarvitaan. Ikean kassissa on iso ulkomatto, siellä on vasaraa, siellä on kiiloja. Tonne taakse ylös meni meidän kaasugrilli omassa kassissaan. Sieltä löytyy myös imuri. Ja tohon vapaana olevaan luukkuun niin menee sitten nämä työkaluasiat. Ja sitten täällä sivussa, tossa on paikka tolle keulapeitteelle. Tuolta löytyy ensiapulaukkua ja vähän kaikenlaista rättiä. Ja kyllä me on palosammuttimellekin löydetty sopiva kolo. Ja sitten jonain päivänä, kun meille tulee ne Thulen, mikähän sidepack se nyt olikaan, niin kyllä meillä on tuolla niin paljon tilaa, että tässä ei tarvitse hämmennellä sen kummemmin muuta kuin laitetaan vaan ne sinne. Ja tonne on nyt kiinnitetty, mä en tiedä mikä se on suomeksi, täällä sanotaan, että airline sheener, niin siihen sitten saadaan liinalla noi tuolit kiinni. Hyvä tulee. Tässä alkaa oikeastaan tulla jo sellainen epäusko, että ihan oikeesti, että onks meillä nyt kaikki täällä, mut niin se vaan on. Tossa kantokassissa on se meidän grillin alle tuleva pöytä, sitten tossa on toi meidän hunajakennopöytä ja ulkoharja. Et ei, listat on käyty läpi ja tässä nää nyt on. Sisältä puuttuu oikeastaan vaatteet ja tyynyt ja peitot, että tämähän Adria Twin Supreme 640 SLB, tämähän on suorastaan tilaihme. Tänne toiselle puolelle meille tulee sitten pöydät, eli toinen tollanen kisko laitetaan tonne palkkiin kiinni ja siinä ne meidän pöydät on. Ihan tosi hyvin jää tilaa tohon keskelle. Ja tässä onkin sitten meidän kaasukaappi. Eli missiona on, lähdetään kaasuvapaana liikenteeseen, eli kaasupulloa, joka kytkettäisiin tuonne kaasujärjestelmään, meillä ei ole. Täällä on sen verran kaasua, että tuolla sinisessä laatikossa on 2 kappaletta noita Camping Gas CV-pulloja. Niillä voidaan ajaa tuota ulkogrilliä. Mutta muutoin tämä kaappi on meidän leiriytymiskaappi. Sieltä löytyy pyykkinaru ja pyykkipojat, 25 metrin sähköjohto. Tuolla hopean värisessä kassissa on, hetkinen, eikö olekin vesijohtokela? Joo, vesijohtokela. Ja sitten kiilat. No näistä rekisterikilpiasioista vielä sen verran. Elikkä nämähän on ihan hupikilvet. Näillä ei ole mitään asiaa tieliikenteeseen, mutta koska täällä Sveitsissä käytetään tollasia pikakiinnityskilpiä, ne on siis ihan tommoset click-kilvet, niin ne on todella näppärä vaihtaa. Kilpiähän me vaihdellaan myöskin silloin, kun me tällä hopperilla lähdetään liikenteeseen. Meillä on nimittäin niin sanottu Wechselschilder, eli vaihtuvat kilvet, joka tarkoittaa sitä, että silloin kun me lähdetään hopperilla liikenteeseen, me otetaan meidän henkilöautosta kilvet matkaan ja naksautetaan ne tähän paikalleen. Ja kun tullaan kotiin ja ajetaan hopperiparkkiin, niin otetaan ne meidän numerokilvet kainaloon ja viedään ne sitten takaisin henkilöautoon paikalleen. Tällaista on taas touhuttu yksi aurinkoinen lauantai ja oikeastaan vaatteita ja petivaatteita vaille, niin kaikki on tää kyydissä. Tyhjää tilaa, siis jotenkin on semmoinen epäuskoinen olo, että miten voi jäädä näin paljon tyhjää tilaa. Että ollaanko me niinku unohdettu jotain tosi tärkeää, mutta me nyt on noudatettu sitä listaa, mikä me sillä meidän vuokrapakureissulla tehtiin ja vähän päälle, että kyllä nyt sillä pitäisi kaikki tarpeellinen
olla täällä. No mitä tapahtuu seuraavaksi? Lähdetäänkö heti ensi viikonloppuna reissuun? Ei vielä. Nimittäin me pakataan tää auto sillä tavalla, että meillä on viikoksi kaikkea mitä tarvitaan ja me lähdetään Vaalle.